On kaunis kevätyö. Ja Tuve Jansson on päättänyt lähteä kävelylle. Hän ihastelee puissa olevia hiirenkorvia ja kukkia. Na. Oho, taitaa tulla myrsky. Lähden sisälle. Kaupungissa on ollut suuri myrsky ja puitakin on kaatunut, mutta täällä ei ole sentään kaatunut puita. Loppu. Eräänä synkkänä syksyisenä yönä metsässä, jota ihmiskunta ei vielä tuntenut, alkoi tapahtua kummia. Syksy oli tullut, joten ei se kovin ihme ollut, mutta silti siellä tapahtui kummia. Pilvet kerääntyivät ammottavan puun eteen ja lehtiä alkoi tippua ja tuuli ujersi. Pilvet liikkuivat, se oli hyvin epätavallista. Outoja jälkiä ilmestyi. Ensin luulimme, että vain tuuli ujersi nurkissa, mutta sitten huomasimme, että se oli oudon näköinen pöllö. Nuoli lensi kohti satumaista pilveä. Pilvestä alkoi yhtäkkiä tukruta paljon ihania kirsikkakukkia. Paikalle oli ilmestynyt kentauri. Sitten alkoi sataa. Sade pyyhki kentaurin jäljet pois ja samalla kentauri laukkasi. Metsässä oli todellakin tapahtunut kummia. Nyt kuu laski ja päivä tuli. Metsä oli aina normaali päivällä, mutta yöllä se oli kuin satumetsä. Nyt tapahtui jotain aivan ihmeellistä. Yhtäkkiä, aivan niin kuin ilmasta tupsahti lihansä kasvi, joka söi viattoman apinan. Apina kuoli ja maatui maahan muutamassa sekunnissa. Yhtäkkiä puissa alkoi kuulua kaiken maailman örkkien kiljuntaa ja äriintää. Ja kuu oli muuttunut satumaiseksi monsteriksi. Kulttuurikoulun Porvoon keskuskoulu on tehnyt tämän tarinan.